Molemmat lopettaa Minä sä. en oo säätänyt mitään oikein. Tämä on ollut pelkkää asiaa. Mutta sä oot säätänyt niinku aina. Ei miksi. Virta. Peter Jenkins. Oh my days. Mikä on niin funny about Peter Jenkins? Oh my days. Miksi tää on tää? Vittu äijä. Oh my days. Sitä on sneaky. Tää on niinku ehkä selvin kamerakuvaus mitä on. Oh my days. Jebu. Hei. Vittu. Miten sä kosket mun puhelimeen? Älä kuvaa minun yksityisomaisuutta. Mitä vittua? Vittu se on dogi. Oi, nyt mä ihan mainossa. Mitä teillä aina? Meillä on tyyli M-puolella. Meillä on... Mitä meillä on seuraava? No niin sanos vaan, et sä oot dogi oikeesti. Mate on dogi. Sano vaan, et sä oot dogi. Next. No nyt Miska ei voi enää käyttäytyä huonosti, kun siitä otetaan videoa. Jotain videoa. Joo. Ja Miska joutunut käyttäytyä rauhallisesti, kun sitä kuvataan. Mun käyttäytyminen mukaan muuttunut tästä. Joo. Sä äsken säädyt kun mikäkin. Noita ne. Joku se joku dogi heitti mulle vähän maitoa. Kerro se kameralle. Next. Oh my god. Ai vittu äijä. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Vittu, mistä toinen? Anna voi. Mitä vittu? Act normal, koska somea tekee. Oh my god. Vittu sinne. Hei, pystytkö nostamaan ton yhden tuolin sieltä ylös? Niin, ja muistakaa omat tuolit silloin. Kiitti äijä. Oh my gosh. Hyvä, että pidät koko kuvalla. Mä olin, toi kuppi oli tulossa liian... Onks tää niinku uusi vlogi? Joo. Äijä. Next. Oh my god. Oh my god. Äijä. Oh my god. Miten tää vähän läpi? Mitä? Miten tää on ketään? Kunnos. Next. Oh my god. Sitä dogi. Muistasit vie nää tonne kun sä oot syönyt. Oh my gosh. Guilty boy. Mitä? Oh my god. Oh my god.
Mitä? Pitää parantaa tekemään. Näet pitääkin vähän. Mä oon terävä. Ai se matikaappi olikin respekti, se on kielto, jos se vaan puhutaan sen kokeen, ja sitten kokeita ja arvostaa täysin. No oikeesti. Joo. Kan se ole jotain... Sano väärin. Pitäisikö mun humpua? Ei kukaan noista matikaapeista. Ketä sulla on tähän mennessä ollut fiksua? No, varmaan ei. On sun vaata? Ja vittu Ruotsia ei niinku peräkkäin. On 2 eri häkkistä. Raksella saa olla. En mä tiedä, mulla ei oo ollut sitä. What is this guy doing? Oh my gosh. Oh my gosh. Ja mitä rantakia läpi? Oh my gosh. Oh my gosh. Ei se vittu Anna. No itse asiassa saa ratkaista tätä. Onko vetetaanko 100 tonnia? Ai pitää 100 tonnia. Joo. Puolituna. Vittu paskaa ja... Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Äijä. Don't mess with me, boy. Yeah. Oh. Voitko sä antaa sitä? Please. Okei, kyllä. Okei, kato. Kato, tää tallento videolla. Buboimatta. Ärry sun kamera vähän roikkuu tossa. Ai jää. Oh my god. Pystyykö tää itä kääntää? Tuo ei... Mitä? Mä en tehnyt mitään. No, ratkaistaan tää. Okora. Koitetaan. Mä teen käännöksen niinku cancel each other out sinne. Ai oikein. Joo. Oikeesti. Joo. Ja mut oikeesti. No. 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 Kun nyt mä ratkaisin, tai mä oon pretty much ratkaissut 2025. No, onks fiksu olla? Oh. Tästä maten koittaa. Ihan helppo. Mä ratkaisin jo. Sun pitäis koittaa. Jos sä ratkaista jonkun vuoden, voi kokea. Joo. Jossain koko kokea. On aika fiksua ja sit. Mulla on sulle haasteen. 3 tehtävää kokeesta. En mä, koska mä yleensä vaihtelen sitä niinku... Mä ois tehnyt tuota oikeestaan. Ehkä mä oon yhdessä tehnyt, mä en oo varma. Mitä on niinku nopein? Häh? Kuinka nopeasti joku on tehty? En mä tiedä. Nyt minä vitsi sä teit. Mitä Mitä sä teit? Mä käänsin jotain. Äijä. No, 4 kulmaa. yksi on kääntynyt siinä. Näeks? Kato, Miska Mä huijas. oikeesti cancelauta. Kattokaa. Mä otin, toi on ratkaistaviksi, sun pitää vaan solvaa se. Tuu sitten. Äijä, sulla on pieni käsi. Oikeesti. Miskalla on tämmönen pikku käsi. Mä otin, sulla on tämmönen pikku tossa. Ai ai.
Ja. Se on voinut tehdä tossa. Mitä? Niinku sä saat doki. Ei näitä tassut kaikki. Oh my gays. Hei. Show that to the camera. Kato, pikku prank. Onko toi on ratkaistava? Onko muka? Yes. Ja mä äsken käänsin jotain niinku 4 eri formaattia. Mun piti kääntää vaan yhtä. Not so quick, boy. Moi. Not so quick, boy. Oh my gosh. Oh my gosh. Ota, se menee rikki. Ota, irrota. Koko mate. Mate, armbar challenge vai choke challenge? Mikä? Armbar challenge vai choke challenge? Ei voi ruokaa tuolla. Joo. Se on loppu. Venä. Harjoittele. Tee se Frank juttu. Tässä on vielä elbow niinku tässä. Ai, jos sä tekisit tossa, niin se oikeesti sattuis tähän. Oh my gosh. Ai sille... Tää on niinku